Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan toista LEGO Indiana Jones 2 läpipelujaksoa. Viime kerralla me aloiteltiin tää pelailu ja päästiin ensimmäinen kenttä lävitte, paettiin Area 51ilta ja nyt me päädyttiin tänne jonnekin kylään. Sen pidemmittä puheitta lähdetään sitten suoraan pelailemaan seuraava taso lävitte. Tosiaan, tai itse asiassa ei, ennen kuin mennään, niin täällä on muutama asia, joita mä voisin pikkasen käydä lävitte. Ja siis tosiaan, joo, mä heti tähän ensi alkuun. Viime jaksossa mä kysyin, että tahotteko te nähdä tästä 100-prosenttisen läpipeluun, ja joo, te olitte aika yksiselitteisesti sitä mieltä, että kyllä tästä tehdään 100-prosenttinen läpipelu, ja teidän pyynnöstä, niin teen sitten tästä läpipelusta 100-prosenttisen. Tässä on tämmönen vekotin. Mä muistan, että mä joskus pienempänä luulin, että täällä pitää oikeasti tehdä jotain, ja istuin tässä jonkun puoli tuntia. Se oli, kun mä en tiedä yhtään, miten tää peli toimii, enkä mä tajunnut, että tuolla on tommonen aika iso vihreä nuoli, jota lähdetään nyt seuraamaan, mutta joo, mennäänpä sinne. Ja tosiaan pahoittelut siitä, että mä en ole tässä viime aikoina kerännyt ihan kauheasti nauhoittamaan videoita. Mulla on ollut ihan hirvittävän määrä kaikkia kiireitä ja muuta vastaavaa. Siis se on nyt jos katsotte tätä videota niin kuin julkaisutahissa, niin olisiko siitä jo tyyliin pari viikkoa, kun mä oon julkaissut sen edellisen jakson, että pahoittelut siitä. Ja joo, nyt päästinkin sitten tähän tason varsinaiseen katastrofiin. Eli tämä paikka, jossa me ollaan, niin on oikeasti vaan tämmönen niinku joku ydinräjähde, joku isompi räjähde, jota ne kokeilee, niin me ollaan täällä tämmöisessä niinku räjähdetestitalossa, ja nyt tulikin pikkasen isompi kiire ulos, ja tää taso, mä muistan, että mua stressasi ihan hirveästi pienenä, kun me ei tietenkään tiennyt, että tässä ei ole mitään aikarajaa päästä tätä tasoa läpi, mutta me luulin, että tässä on, niin mä olin ihan kauhuissani, ja tää musiikki, joka tässä on, niin ainakaan yhtään helpota, koska siis tää on sinänsä ihanaa, että vaikka te nyt ette noita musiikkia kauhean kovalla tietenkään kuule, koska mun on oikeasti vaan pakko editoida ne hiljemmalle, niin tässä pelissä on siis ihan mielettömän hyvää musiikkia, pidän tästä paljon. Valtaosinhan ne toki on suoraan itse elokuvista, ja itse John Williamsin säveltämien ei ne oikeastaan voi sitten kyllä ollakaan kuin hyviä. Siis John Williams on kyllä yksi semmonen, niin kuin, että ihan samaa mitä se tekee, niin se kuulostaa aivan upealta. Mä vaan pidän kaikista John Williamsin sävellyksistä, niin kuin nyt todennäköisesti valtaosa muistakin ihmisistä. Ja tosiaan tässä on se huvittavaa, kun se paikka, johon meidän pitää mennä, on niinku tuolla. Mutta tää ovi on tietysti luko, se Jones nyt ei voi tietenkään murtautua siitä läpi, niin kuin se varmaan oikeasti tekisi. Ja siis nämä ukot, joita täällä on, niin hyvin kamala. Mä en niinku tiedä, mitä zombeja nuo yrittää esittää, mutta ne on kauhean niinku pelottavia. Mä en koskaan pienenä pitänyt, ja nyt brutaalisti lyönään niinku tommosella portilla tuolta pää irti. Mutta joo, siis täytyy sanoa, että ihan valtava kiitos niinku tän läpipeluun vastaanotosta. Te olitte pitäneet ihan mielettömästi tästä ekasta jaksosta, siis, tai tuosta ekasta jaksosta, joka on jo tullut silloin tyyli joku. Mä en yleensä ikinä seuraa mun näyttökertoja, mutta nyt kyllä pisti silmään, kun siis sillä oli joku tyyli, mitä sillä oli, joku yli 300 näyttökertaa. Se on enemmän kuin mun kanavalla on tilaajia tällä hetkellä. Siis se, jos käy semmoinen tilanne, että niinku video saa enemmän näyttökertoja kuin kanavilla on tilaajia, niin se yleensä kertoo siitä, että ihmiset on pitänyt siitä videosta. Ja tosiaan kommentteikin oli tullut jonkun verran. Mä todennäköisesti, tai itse asiassa joo, siis tää on taas hankala, kun onko mun pakko suunnitella, milloin mä luen kommentteja? Mä luen niitä nyt, koska mä haluan. Eli mulla on taas täällä Creator Studio-puhelimella auki, joten lähdetään katsomaan. Antti Tanskanen oli kommentoinut, että vedät toi Luugin kanssa. Pelaan tän ihan yksin, en pelaa tätä Luugin kanssa. Ja mä tosiaan siis tosi moni oli laittanut että pelaa tää 100-prosenttisesti, niin niitä mä en nyt lue tässä videolla. Andrevi oli laittanut, että korjaan sua sen verran, että ekassa puoliskossa Indi taistelee neuvostoliittolaisia vastaan ja jälkimmäisessä osassa tulee sitten näitä saksalaisia vihollisiksi. Mutta tosiaan mullekin on nostalginen, vaikka Lego Indiana Jones 1 on se juttu. Joo, tosiaan mä... apua. Jos nyt en tukehtuisi tässä. Mutta niin, en ota kaikkia kommentteja tähän hätään. Mä tykkään tehdä sille, että mä aina luen niitä niinku pikkuhiljaa videolla. Mutta joo, tosiaan siis, tää on tietty hyvä, että meikäläinen täällä Indiana Jones-fanina lainausmerkissä, eikä edes tiedä, keitä vastaan tässä taistellaan, mutta joo. Ja siis, tää on ihan kauhea kohta. Mä vaan joudun katsomaan, kun hirveä määrä rahaa menee hukkaan. Siis, kaikkein fiksuimminhan tekisi sille, että menee niinku seisomaan tuohon kylpyammeeseen ennen kuin aktivoi ton mikäli onkaan, niin silloin saa valtaosan noista rahoista itselle. Ja joo, tosiaan
Siitä mä vähän pelkäsinkin, että kun mä teen tuosta tästä Jones 2. läpipeluun, niin se saattaa joitakin ärsyttää, koska mä tiedän, että niinku tuo Jones 1 on monille se kaikkein nostalgisin peli, ja monet pitää sitäkin niinku ihan syystä parhaana Lego-pelinä. Jones 1 on kyllä oikeasti hyvä peli, ja siitäkin mä haluan ehdottomasti joskus tehdä pelailun. Mutta mulle itselle tää 2 on vain nostalgisempi, koska kuten mä tosiaan viimeksi sanoin, niin tää on ensimmäinen peli, jota mä oon ikinä pelannut, tai ainakin yksi ensimmäisiä. Ja ensimmäinen semmonen, jota mä muistan ainakin kunnolla pelanneeni. Ja siis, meikäläinenhän niinku, tänään mä kuvaan tätä videota, hetkinen, onko tänään 22. täytyy tarkistaa tuosta puhelimesta. Niin tuota, mulla on tosiaan on 25 synttärit ja mie täytän 18 vuotta, mikä on ihan älyttömän paljon. Mä en usko, että mä oon 18, apua. Tosiaan mä julkaisen tämän videon varmaan tuossa 23. Siis, tai okei, mun on ihan turha sanoa noita päivämäärää, koska ne ei kiinnosta ketään siinä välissä, jos ja kun valtaosa varmaan katsoo tätä videota sitten niinku vielä myöhemmin. Se on aina tavallaan, kun mä tykkään puhua niin kuin just tällä hetkellä mun elämässä tärkeistä asioista, mitä mä tietty puhunkin, mutta sit se on hyvä, jos katsoo videota hirveästi jälkikäteen, niin on silleen, mikä, 23, mitähä. Mutta joo, siihen on vain totuttava, se on meikän tyyli tehdä videoita, sille nyt vain ei voi mitään. Ja joo, yksi semmonen asia, joka tässä on itse asiassa niin kuin viime aikana, kun mä nyt just sanoin, että tykkään puhua tällä hetkellä elämässäni tapahtuvista asioista, niin yksi semmonen, josta mun on kyllä niin kuin on ihan pakko hypettää, on siis se, että mie pääsin tuota Lapin kansa, kaikki tietää mistä mä puhun, kun mä puhun Lapin kansasta, niin Lapin kansalla on sellainen niinku, se on nuorten sivu, tavallaan semmonen, että siis kirjoittaa nuoremmat ihmiset, minun ikäiset, niin sen niminen kuin Vasa, mä nyt kutun sitä nuorten lehdeksi virheellisesti tässä, mutta kaikki tietää silloin mistä mä puhun, niin mie pääsin sinne Vasaan kirjoittajaksi, hain tosiaan sinne ja pääsin. Elikkä jos olette Lapin kansan tilaaja ja ootte niitä Vasan juttuja joskus lukeneet, niin saatatte tulevaisuudessa päästä näkemään meikäläiseltäkin jotain kirjoitettuja tekstejä, koska siis niinku harva itse asiassa tietää sitä, mä nyt jos yritän katsoa kameraana, niin jossain kun on hankalaa, kun siis mun facecamihän ei tuu suoraan tuolta niinku edestä, vaan se tulee pikkasen tuolta 15, koska mä en saa sitä silleen kivasti tulemaan tuolta edestä. Mutta niin, se mitä mun piti sanoa, niin tosiaan harva sitä tietää, mutta siis kirjoittaminen on oikeasti mulle niinku, siis vaikka puhuminen nyt on toki tärkeä ja kiva asia mulle, ja mä oon niinku tykännyt aina selostaa pelejä pelaamista, ja yleensäkin niinku puhua menemään. Se on semmonen, että mä tykkään sitä vieläkin, siksi mä näitä YouTube-videoitakin nyt pääasiassa teen, mutta siis kyllä tuo niinku kirjoittaminen on melkein vielä ehkä vahvempi osa mulle. Tai siis mä en tiedä mitä muuta mieltä, koska mä en ole oikeastaan siis ikinä tehnyt mitään, kirjoittanut mitään semmoista niinku julkaisuvalmista tekstiä, mutta esimerkiksi äikä, nyt oppiaineena on ollut aina mun lemppari, kyllä mun niinku äikä keskiarvokin on tällä hetkellä 9. Se olisi 10, jos mä en olisi etäopetuksen aikana feilannut yhden kurssin kokeessa ihan huolella, mutta ei muistella etäopetusta yhtään enempää, se oli aivan kauhea. Mutta kuitenkin kirjoittaminen on semmoinen asia, josta mie nautin ihan älyttömän suuresti. Ja on aina tykännyt kirjoittaa. Niin nyt on kyllä kiva, että pääsee sinne Vasaankin sitten tuota niitä tekstejäni tekemään. Eli jos tosiaan Lapin kansaa tilaatte, niin terve menoa lukemaan. Ne taitaa valitettavasti olla tyyliin maksun muurin takana kaikki, että jos te ette ole tilaaja, niin te ette niitä pysty lukemaan, mikä on kyllä sääli. Mutta no sitten te ette vaan pysty, se nyt vaan menee niin. Ja tosiaan Vasa tekee myös semmoista podcastia, ja siinäkin mie tuun olemaan mukana. Itse nyt kun mä katson tätä päivämäärää, niin se taitaa olla peräti parin päivän päästä, milloin me mennään äänittämään ensimmäinen podcast, jossa mie on mukana. Ootan kyllä innolla. Siis se on vaan niin siistiä päästä kerrankin kokeilemaan jotain semmoista, jota ei ole aiemmin tehnyt. Ja tosiaan just vähän niinku, että mitä ihmiset tykkää mun teksteistä. Kyllä mä nyt siis oletan, että kerta mä sinne niinku, ihan niinku virallisen hakemuksen lähetin, että pystynkö, tai että haluaisitko minut tänne ottaa. Ja laitoin siihen yhden mun tekstin esimerkkinä, siitä ihan pidettiin. Niin siis kylläpä niinku uskon, että ne ihan jollain tasolla lukukelpoisia on, mutta se on vaan kiva, että voi kehittyä niinku vielä enemmänkin. Ja just kun ei ole koskaan aiemmin tehnyt tuommoista, niin ai vitsi, se on kyllä siistiä, mutta että tuo oli semmonen, että halusin päästä sen nyt tänne jakamaan. Ja joo, mäpä vien tämän boksin paikoille ja lähdetään sen jälkeen lueskelemaan vähän sen lisää kommentteja, koska tänne oli tullut hyvin paljon kommentteja. Se täällä kyllä 70 kommenttia minun vastaukset mukaan lukee, mutta silti. Mitäs tänne oli tullut? Mumio Player Finn oli kommentoinut, että vihdoin. Leo oli kommentoinut, että ai että oli hyvä video, se on loistavaa, että piditte. Kyllä nämä Lego-pelit on vaan parasta katseltavaa. Joo, siis Lego-pelit on kyllä, mä oon aina tykännyt itse pelata näitä. Ja se on hyvä, jos te vaan tykkäätte katsoa näitä, koska mä kyllä mielelläni teille näitä nauhoitan. Ja sitten itse asiassa mä sanoin, että mä en ota noita pelaa tää peli 100% kommentteja läpi, mutta yksi oli semmonen, jonka mä aion nostaa tähän videolle. Se varmaan näkyi tuossa jo alussakin, kun mä listasin niitä isommin. Mutta tuota, täällä oli tullut, hetkinen kuka sitä oli laittanut.
Jupepo oli kommentoinut, että olisiko silleen, että striimaisit tämän 100%. Ja joo, tuon itse asiassa, siis mä ajattelinkin vähän, että jos te niinku tykkäätte tuosta ideasta, niin mä tuun varmaan tämän niinku perustarinan pelaamaan aluksi ihan niinku videomuotoisena läpi, mutta sitten jos ja kun teitä nyt selvästi kiinnostaa tästä se 100% läpipelu, niin mä sitten tosiaan striimaan ne 100%, eli pelataan nämä maailmat vielä uudestaan ja käydään keräämässä kaikki, koska mä en jaksa alkaa videolla tekemään sitä, se on vaan niin tylsää hommaa, ja striimaaminenkin on kuitenkin kivaa. Ja joo, nyt tosiaan aletaan lähestyä tätä tason loppua. Tässähän on se homma, että meidän pitää niinku räjäyttää tiemme tuonne jääkaappeen, koska tää on taas, no kohta päästä näkemään yhden elokuvahistorian suurimman mitä hemmettiä nyt taas tilanteen. Ja se, tää on muuten mystistä. Se ovi on, joka tuossa on, niin se on nyt vaan yhtäkkiä auennut, että se ei ollut aiemmin auki, mutta nyt se sitten on auki. Mä en tiedä mitä nää zombiukot tai keitä ovatkaan, niin täällä tekevät, mutta tää on niin ahdistava taso, että mä haluan pois täältä lol. Mutta joo, ei sille oikein voi mitään. Mä en vaan niinku, tää on tosi kiva taso, mutta tää on samalla ihan älyttömän ahistava oikeesti, mä en oo ikinä pitänyt tästä sen takia. Ja siis me saatiin tuossa muuten täys raha, eli tuo True Adventurer. Mä en tiedä onko me sanonut, mutta mä kutsun sitä bonusplussaksi pienenä. Mun iske joskus vaan heitti, että hei, sait vissiin tuon bonusplussan tuossa tasosta, kun katsoi, että mä pelasin. Se on just itse asiassa tää taso, jossa mä muistan, että se tapahtui. Mutta joo, tuota, lueskellaanpa vielä lisää kommentteja. Tän lisäksi tiedän vain yhden bugisen Lego-pelin, se on Lego Star Wars The Force Awakens. Siis mä taisin kommentoidakin tuota, että mä oon siis sen LSV-7 eli Force Awakensin pelannut, ja mä en oo koskaan itse kohannut siinä mitään bugeja, että onpa jännä. Voitko puhua mitä kaikkia Lego-pelejä oot pelannut ja mielipiteet niistä? Tuo täytyy ottaa ehdottomasti jossain kohin jutun aiheeksi. Mun nostalgisin Lego-peli on Lego Star Wars 3 Clone Wars Wheel. Joo, se on kyllä, se on hieno peli, sekin täytyy jossain kohin pelata lävitte. Mitäs täällä oli? VC Apina oli kysynyt, että mitkä osat sun koneessa on, mä listasinkin siihen kommenttiin vastauksena. Voitko pienentää webcamia, on aika suuri tää peli, on ensimmäinen PC-peli ja kaikki. Siis, täällä on niin paljon kommentteja, että siis mä tosiaan vastaan noihin, mä varmaan vielä, tai siis niin, saan nähdä. Tuossa nyt muutamaan ainakin vastattuna, että siis tosiaan kaikki, jos teillä on mitään kysymyksiä, niin pistäkää ehdottomasti niitä tuonne niinku kommentteihin. Niihin mulla on kaikkein helpoin vastata ja niihin mie myös kaikkein varmimmin vastaan. Voi tosiaan olla, että nyt jos näitä kommentteja alkaa muutenkin tulemaan noin paljon, niin mie ihan jokaista luen videolle, mutta valtaosaan pyrin kyllä tietysti vastaamaan. Ja sitten aina jos mulla on jotain niinku vastattavaa, niin mä vastaan. Ja tää on huvittava, nää vaan listailee täällä, että joo, kyllä, auto lähtee, ja tai siis mä en koskaan oo perehtynyt, että mikä tässä olisi niinku tausta syy, miksi näitä räjäytti, kai ne halus vaan testata, mitä ydinpommin räjäyksessä lähtee. Ja toi oli hyvä, kun tuossa oli tuo ukkelin kuvake vikana, niin no joo, se ukkelin kuvake kyllä lähti siitä, että nää testaajat häippäs itekin tuon mukana, mutta joo, no, ihanaa Lego-pelihuumoria, ollaan täällä ihan normaalisti, ja sitten jääkaapin ovi vaan pamahtaa jonkun satunnaisen ukkelin päähän, ja tästä ukkelista emme kuulletkaan sen koomin. Mutta joo, tuota, hei, siitä saatiin nyt taas, mä en oo nyt kun jonkun vartin nauhoitellut, ja tää seuraava taso on niin lyhyt, niin mennään itse asiassa tää vielä lävitte, koska mä tiedän, että tässä tasossa ei niinku yksinään menisi kovin pitkään, ja mä saan hyvän tekosyyn lukea lisää kommentteja, koska mua ärsyttää, jos mä en vastaa jokaisen kommenttiin, jota videolle on tullut. Täällä oli myös Essota kysynyt, mä samalla luen tässä nyt katsiin aikana. Essota oli kysynyt, että mikä mikki mulla on. Mulla on Blue Eye Snowball, se on hyvä mikrofoni. Ja joo, täällä on nyt Indi tämän, eikö tää ole Indi poika tää, oliko tääkin Mac? Ei ollut Mac, mä en muista tätä ukkelin nimeä. Nää on kuitenkin täällä baarissa etsimässä kristallikalloja, tänne tulee, onko nää CIA:n agentteja, että teidät on pidätetty. Ja täällä ollaan normaalisti pidätystilanteessa, kunnes kaikkein paras ratkaisu on aiheuttaa baaritappelu. Ja tää on siis, tää on ihana kenttä. Tää on semmonen, että mä muistan pienenä, että tää oli ehdottomasti oma lempparikenttä, ja tää on vieläkin hyvä. Tää on tosiaan tosi lyhyt, mutta sitäkin ytimekkäämpi kenttä. Eli tässä on vaan niinku, tulee veiveittäin vihollisia päin, niin sun pitää kurmuttaa kaikki ne hengiltä. Tässä kannattaa kerää täysrahaa heti ekana, koska jos yrittää ekaksi alkaa voittamaan noita agentteja, niin sen jälkeen käy huonosti, kun sä otas niiltä vaan turpiin ihan 100. Mutta otetaan tuosta, tässä oli vissiin 8 000 siitä helppo täysraha. Ja siis, tää on kans, hei, mikä, tää on, eiku Matshan tän kaverin nimi olikin, niin oli. Mä oon aina unohan ton nimen. Ja sit on huvittavaa, kun nuo niinku agentit, ne ei pystyy ampumaan loputtoman määrän niinku ammuksia noista näiden pistooleistaan. Mut sitten jos me poimitaan nuo pistoolit, niin me pystytään ampumaan tyyliin vaan joku 5 luotia. Ja se ei ole kiva homma minun mielestä. Minä en pidä siitä yhtään. Nyt me mennettiin kyllä jäädä jo jumiin tuohon tappelun tuoksinaan, joten lähdetäänpä pois täältä. Hei, tää on muuten
nyt tulee mukava easter egg. Jos me kasataan tää tuota... Vekotin, jolla on ihan oikea nimi, mutta jota minä en muista. Ja kurmutetaan sinut siitä pois ekaksi. Ja nyt vedetään se käyntiin. Niin tänne... Täällä alkaa kenne vanakunnan Mos Eisley-kantinan musiikki. Tääkin on tuota Traveller's Talesin peli, niin niillä oli vissinkin... Tai siis Lucas Artsin niinku lisenssinhän tääkin peli perustuu, niin niillä oli oikeudet käyttää tuota musiikkia. Tää on ihana. Päästään tänne tuota Mos Eisley-kantinan tunnelmiin. Ja sitä, tää on niinku oikeesti, just tätä mä rakastan näissä Lego-peleissä, kun niinku... millä muulla niinku pelistudiolla tulisi mieleen, että mä vaan murhasin ton ukon vesipullolla. Jaiks! Voisi vissiin vähän sattua, mutta joo. Siis tää on kans niinku... Tää on ihana, miten niinku yhdistetään kahtaa tosi niinku tunnettua ja klassista ja hyvää lisenssiä. Ja mun mielestä hienolla tavalla, että on tämmönen baaritappelukenttä, niin siitähän tulee ihan Mos Eisley-kantina mieleen. Siitä, tota, sori kaveri, sä saat nyt, jos mä osaisin ampua tai heittää, niin sä saisit tuolista päähän. Ai niin, nää on muuten semmosia, että nää pitää pysäyttää tuolla tai ampua, joo. Niitä pitää heittää jollain, niinku tiettekö, tuolilla tai vastaavalla, tai sitten vaan pitää kylmäverisesti ampua. Lare, aiotko katsoa Indiana Jones 5-leffan, kun se tulee? Täällä oli semmoinen kysymys, Gamerboy oli tosiaan kysynyt. Ja joo, tuo Jones 5 on vähän semmoinen, että montakohan niinku että milloin se julkaistaan, niin siitä on ollut ihan mieletön määrä kaikkia, kun siis se joskus piti tulla jo tyyliin 2019, sitten sen piti tulla 2020, no eipä tullut. Toki siinä oli eräs nimeltä mainitsematon koko maailman laajuinen ongelma, miksi se viivästyi kaikkea vastaavaa, niin en tiedä koska Jones 5 tulee, mutta kyllä mä ehdottomasti aion mennä katsomaan sen leffateattereihin sitten kun se tulee, koska mä hirveästi niin kuin, on tykännyt aina Jones-elokuvista ja ihana päästä näkemään, että mitä uutta sieltä tulee. Ja siis tuossa oli muuten, tuli mieleen tuo katsiini äsken. Mä muistan, että silloin pienempänä, kun mä pelasin tätä Wiillä, niin meillä bukasi sillä tavalla tää peli, että se siis veti tuon saman katsiinin joku 3 kertaa putkeen. Se on hyvin hämmentävää. Ja täällä muuten nyt tosiaan siis, mähän sanoinkin siinä ekassa jaksossa, että tää maailma toimii tämmöisenä hub worldina. Ja sitten sitä mukaan, kun me edistytään tarinassa, niin tänne tulee uutta ostettavaa. Mä jätän nämä ostamishommat ihan sinne backtrackkäysvaiheeseen, joten ei käydä niitä, ei tehdä niitä nyt vielä sen enempää läpi. Mutta nyt kun täällä tuota rupeaa olemaan poppuuta, niin minä sanoin, että voidaan lopetella tää jakso Lego Indiana Jones 2 läpipeluuta tähän. Mä sille pistän paussille tän. Elikkä tässä välissä kiitti kovasti, että katsoitte tän jakson. Jos piditte, niin muistakahan ehdottomasti jättää tykkäys tälle videolle. Kommentoikaa kaikkea kivaa tuonne videon kommenttikenttään. Parhaat kommentit otetaan ihan videolle asti. Ja muistakaa jakaa kanavaa eteenpäin sulle, että teidän kaverit olisi kiinnostuneet tästä ja näin päin pois. Tässä välissä ei mulla muuta. Tulevaisuuden saakka, minä olin Lauri. Mennään silloin, niin sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!